Moi! Tänään mulla olisi ESP32. Siihen on yhdistetty 8 eri pinniä tai tämmöistä piuhaa. Ja mikä tästä tekee mielenkiintoisen? Tämähän ei siis ole erityisen mielenkiintoinen. Siinä on piiri, mihin on pistetty piuha kiinni. Mikä tästä tekee mielenkiintoisen? Tässä on 2 asiaa, mitkä mä demoon tässä videolla. Ja nämä molemmat itse asiassa liittyy tämmöiseen yhteen projektiin, mitä mä oon koittanut näiden piirien kanssa saada aikaiseksi. Yksi asia on se, että näillä piireillä on tavallaan protokollana keskustella keskenään tämmöinen ESP-NAW-protokolla. Näissä piireissä on sisäänrakennetut Bluetoothit ja Wifit, siis laitteistot täällä sisällä. No niin kuin tästä huomaa, niin tässä piirissä pitäisi olla ulkoinen antenni. Ei ole, mutta ne nyt tässä lähietäisyydellä keskustelee sujuvasti keskenään. Sitä mä en tiedä, polttaako tuon antennin puute hetken päästä tämän lähetysvastaanotin piirin täällä. Mutta se oli yksi asia, että nämä keskustelee kauhean sujuvasti keskenään. Ja se on ohjelmallisesti aika helppo tehdä. Mä voisin tähän itse asiassa tämän videon alle laittaa linkin, josta löytyy nämä ohjelmakoodit. Niitä en ole toki itse tehnyt, vaan pyytänyt tuolta ystävältämme tekoälyltä apua asiaan. Ja sitten toinen asia, mikä näissä on mielenkiintoista näissä piireissä, on tämmöinen sisäänrakennettu ominaisuus, että ne osaa ymmärtää, että mitä näistä johtimista kosketetaan. Ne ottaa sen ikään kuin semmoisella ajatuksella, että kun se ihmisellä on tietty, sanotaanko kapasitanssi, eli siinä on kapasitiivinen anturi sisäänrakennettuna ominaisuutena, olisiko ehkä 10 pinniin täällä ESP32. Ja tästä nämä on nyt järjestetty täältä niin, että keltainen on numero 1 ja sitten tämä ruskea täällä on numero 8. Ne on yhdistetty tiettyihin pinneihin, jotka on ohjelmallisesti sitten liitetty niin, että mikä on 1 ja mikä on 8. Ne ei mene samassa järjestyksessä täällä kortilla. Koska näissä korteissa, no tästä näkyy paremmin, niin näissä korteissa on tiettyjä asioita, jotka siellä on ikään kuin sisäänrakennettuna. Täällä on esimerkiksi pinni numero 2, niin on laitettu LED. Eli tätä, jos käyttää sitten taas jonain muuna pinninä, niin ainakin tämä LED vilkkuu. Ja sitten taas kosketustunnistukseen sitä ei esimerkiksi voi käyttää. Osa pinneistä on tänne ohjelmointiin ja boottiin yhdistetty. Osa on yhdistetty tavallaan lähtökohtaisesti täällä niin kuin sarjaliikenteeseen ja muuta vastaavaa. Mutta täällä on kuitenkin aikamoinen määrä pinnejä ja muistaakseni 8 on sisäänrakennettuna se kapasitiivinen tunnistus, joita voi käyttää. Mutta se siitä. Ja tässä on nyt tälle ESP:lle niin ohjelmakoodi. Tämä on vastaanottavana. Ja tämä näyttää tässä näytöllä nyt, että mitä se sitten ymmärtää siitä, mitä tämä toinen täältä lähettää. Ja tämä toinen on tällä ESP-NAW-protokollalla nyt lähettävä piiri, eli aina kun tämä piiri huomaa, että jotain näistä johdoista kosketetaan, se lähettää sen tiedon tälle piirille. Nämä ei ole siis mitenkään muuten yhteydessä. Toinen on tietokoneeseen yhteydessä, koska on sen ohjelmoinut, ja toinen on vain virtalähteeseen yhteydessä. Tämän siis ohjelmoin aiemmin. Ja tosta jos nyt me katsotaan sitten tätä tilannetta, niin täällä keltainen johto, niin kuin äsken sanoin, niin on numero 1. Niin kosken siihen, niin ykköskanava huomaa kosketuksen. Sitten voin koskea 2, 3, molempiin yhtä aikaa, vaikka kaikkiin yhtä aikaa. Niin täällä saa tehtyä aika hauskoja tämmöisiä sovelluksia. Tämä toimisi periaatteessa esimerkiksi yksinkertaisena kaukosäätimenä, kun huomioidaan vaan tietyllä tavalla siinä semmoinen turvallisuus, että näiden tavallaan pitäisi sen lähettävän piirin, sen pitäisi lähettää koko ajan sitä signaalia
vaikka silloin aina kun se havaitsee, ja jos tämä vastaanottava piiri ei saa vaikka 100 millisekunnin sisällä jotain signaalia, niin silloin se ikään kuin kytkisi sen kanavan irti. Jos ajatellaan, että tätä käytettäisiin nyt esimerkiksi jonkun vaikka nosturin tai kuorma-auton perälaudan ohjaamiseen, niin silloin siinä pitäisi olla se turvallisuus varmistettu sillä tavalla. Mutta tämä on aika hauska, itse asiassa nämä molemmat on aika hauskoja, että kapasitiivinen tunnistus on hauska, koska se ei tosiaan tarvitse mitään muuta kuin sen, että sä kosket siihen yhteen pinniin. Ja sitten se toki tarvii, että sulla on pikkusen kosteutta kehossa, koska jotain sähköjohtavuutta se itseensä tarvii. Ja sitten toinen on just tämä piirien välinen kommunikointi tällä aika kevyellä protokollalla. Niin ne on ne kaksi hauskaa asiaa, mitkä tässä videolla ajattelin sitten käydä läpi. Ja näin sen sitten tein. Poikkeuksellisesti otin tämän jollain 8K-laadulla, koska tämä välkkyy tyhmästi 30 fps:llä ja sitten mä en saanut 2.4 muuta kuin tänne 8K, mutta tästä tulee sitten sitä myöden vähän lyhyempi video. Mutta se mitä mä oon nyt itse testannut, niin tää kyllä toimii, siis tää tunnistaa tosi hyvin nämä kaikki kanavat. Ja sieltä pystyy ohjelmallisesti tietenkin sit säätämään viivettä. Tässä on nyt muistaakseni 100 millisekunnin viive. Eli tämä on siis käytännössä lähes reaaliaikainen 0,1 sekunnissa siitä, kun kosketan tähän, niin pitäisi tulla tieto tonne näytölle. Noin pyöreästi. Niin aika hauska. Ja tosiaan niin kuin mainitsin tuossa aiemmin, niin pistän linkin tähän videon alapuolelle, mistä löytyy sitten nämä esimerkkikoodit selitettynä, joilla näiden kahden ESP32 välinen etäisyys tai tämä kommunikointi, etäinen kommunikointi on suoritettu. Mikä se sana mahtaa olla? No, kuitenkin se, että niillä on välimatkaa ja ne juttelevat keskenään.